I currently work for the Ministry of Justice, and in the Ministry of Justice I mainly deal with issues related to the Advisory Board for Ethnic Relations, called EDNO. I've been doing this job for almost 5 years now, and this advisory board was initially situated in the Ministry of the Interior, but this year, in the beginning of this year, the new Equality Act came into force, and the government decided to center all things related to human rights, human and fundamental rights, and equality issues at the Ministry of Justice. And with that decision, then we meaning me and my team, were moved from the Ministry of the Interior to the Ministry of Justice. But this advisory board it's an expert body established by the government. It's that it needs external experts from different fields to discuss and advise and give opinion on matters related to integration, migration, equality issues, and therefore this board is formed. The government gives the role of forming the board to a particular ministry, and in this case it's the Ministry of Justice. And in the Ministry of Justice, it's then been designated to a particular department, and this is the Department of Democracy, Fundamental Rights and Language Affairs. Concerning my career, I have, in my opinion, an interesting history, because I did not have a conscious plan of what I wanted to do, exactly what I wanted to do when I was studying and after I graduated. So before I graduated, when I was still a student in the university, I started engaging myself in different kinds of civil society activities, mainly anti-racism work, and in that way ended up working in the anti-racism network Rasmus in Tampere, which was a very good way to find contacts and to build new networks and meet people. And through that, upon my graduation, I was able to get quite first-hand information on available job opportunities and everything. So that has been a very important part to me, the volunteering, the networking, the civil society work that I have been involved in. And in addition to that, the sports. I remember the first contacts I had when I moved to Tampere in 1995 was through the YMCA, the local YMCA, playing basketball and meeting guys and making new friends and getting to join the team and all that. So it gave me a sense of belonging, or belonging into something, or rather belonging to something. So I started in 2005 working for the local, back then it was called Employment and Economic Center in Tampere, and it was a short stint for 6 months, but it gave me very good experience because I hadn't worked in Finnish before, and it was quite a challenge, but I had to brave myself up and prepare myself for that. After that, I moved on to the civil society, the bigger civil society organizations. First, I worked for a museum in Tampere called Verstas. It's a labor museum. And after that, I moved on to the Red Cross. Both of them were pretty short stints. And then after that, I moved on to an organization called Victim Support Finland to work as a project coordinator for a national project to support crime victims. And that went on for about 3 years. And then after that, moved on to government. And since 2010, I've been working in government, first at the Ministry of the Interior, dealing with integration education issues. Then I moved on to
current job or the current position that I am in right now in 2011, and I'm still in the same position despite moving to the Ministry of Justice at the beginning of the year. So that's more or less my career at the moment. Joo, siis Suomen maahanmuuttohistoria kyllä on suht lyhyt afrikkalaistaustaisten maahanmuuttajien osalta. On hyvin mielenkiintoista huomata, että meillä on selkeä jako, että meillä on aika monia humanitaarisista syistä Suomeen muuttaneet ihmiset ja sitten meillä on muista syistä, olkoon sitten opiskeluun tai perheiden yhdistämiseen kautta Suomeen tulleita, niin meillä on aika kirjava ihmisryhmää täällä. Meitä ei ole hirveän paljon, jos katsoo muita ryhmiä, kuten esimerkiksi venäläiset tai virolaiset, mutta ollaan kumminkin aika merkittävän väestöryhmän. Mitä monista afrikkalaisista on havaittu on, että heillä on kyllä aika kova pyrkimys työhön, työelämään ja opiskeluun ja on tietyt yhteisöt, joilla on suht korkeat työllisyysluvut, joka on erittäin hieno juttu huomata. Toki meillä on haasteita sekä syrjinnän että tiettyjen ennakkoluulojen suhteen, mutta se ei ole este sille, että aika monet ovat sitten saanut tai pääsyt tai löytänyt omaan paikkaan yhteiskunnassa. En halua millään tavalla vahatella sitä syrjintää tai niitä ennakkoluuloja. Ne on kyllä myöskin estäneet aika monia saamaan työpaikkoja, opiskelupaikkoja ja niin edelleen. Ja sillä saralla täytyy tehdä tosi paljon työtä edelleen. Sanoisin, että mä luulen, että tämä yhteiskunta kyllä on saanut enemmän afrikkalaistaustaisista maahanmuuttajista kuin mitä on menettänyt tai kuluttanut. Eli en usko pätkääkään siihen, että afrikkalaistaustaiset niin kuin minä ollaan millään tavalla niin kuin rasite tai kuormitus tälle yhteiskunnalle. Mä luulen, että ollaan oikea positiivinen kontribuutio tähän yhteiskuntaan ja se on aivan mahtava juttu ja olen ylpeä olla afrikkalaistaustainen suomalainen, joka tekee osansa tässä yhteiskunnassa. Mä näen parantamisvaraa on, että suomalaisia afrikkalaistaustaisia diasporassa olevia henkilöitä voi osallistaa siihen kehitysyhteistyötoimintaan paljon enemmän. Tällä hetkellä meillä on tilanne, että aika monet nuoret ihmiset tulevat tänne opiskelemaan ja se on hieno juttu. Ja toistaiseksi on ollut tosi hyvä, että Suomi on tarjonnut ilmaista korkeakoulutusta myöskin kolmansien maiden kansalaisille, mutta suurimman osa kehitysyhteistyön kontribuutiota lähtee takaisin niin kutsuttu lahjoitettujen varojen osalta. Että ne rahat, joita afrikkalaistaustaiset lähettävät takaisin kotiin omille perheille, omille sukulaisille, erilaisiin tarkoituksiin, muodostaa itse asiassa aika suuremman osan tai jopa suurempi osa kuin mitä virallisiin keinoin kehitysyhteistyötä jaetaan. Pointtini tässä on, että kyllä toivoisin, että valtio ja muut keskeiset tahot kehitysyhteistyön rintamalla voisivat tehdä enemmän yhteistyötä afrikkalaisten diasporayhteisöjen kanssa, koska mä luulen, että sen kautta saadaan ehkä näitä tällä hetkellä niukat ja tulevina vuosina vielä niukempia resursseja hyödynnetty paremmin. Joo,
olen toiminut kauan siis eri taustaisten, maahanmuuttajataustaisten henkilöiden kanssa, ja jos afrikkalaistaustaisista maahanmuuttajista puhutaan, olen kyllä sitä mieltä, että siitä huolimatta, että he ovat kyllä suuri voimavara ja tarjoavat erinomaiset mahdollisuudet ja rikastuttavat tätä yhteiskuntaa. Kyllä mä luulen, että parantamisvaraa aina löytyy, ja tämä on toki enemmän mun henkilökohtainen mielipiteeni. Ja yksi selkeä osa-alue on kielen oppiminen. Et jos tähän yhteiskuntaan tulisi vaikuttaa, tulisi osallistua niin kuin pitäisi, ehkä niin kuin yhdenvertaiselta näkökulmalta. Kyllä sen kielen oppiminen on välttämättömyys kaikille, ainakin tietylle tasolle. Ja mä en tiedä miksi, onko se asenteista kiinni vai onko se käytännöistä kiinni, mutta koen, että muiden afrikkalaisten keskuudessa halu oppia kieli on suht vähäinen, ja siitä voi kyllä mielestäni satsata enemmän. Mä voisin kertoa henkilökohtainen kielen oppimisprosessini, joka oli sellainen, että päätin yhden kauniin syksyn päivänä yliopiston aikoina, että mä lähden nyt istumaan seuraamaan suomen kielen luentoon. Ja siitä se alkoi. Ymmärsin luennosta ehkä 20-30%, sen tunti 45 minuutin jälkeen. Kun mä istin koko syyskuukauden aikana samassa luennossa, kyllä siinä loppupäässä ymmärsin ainakin 85%. Ja siitä se alkoi. Eli se on myöskin omasta tahdosta kiinni. Joku on sanonut viisasti, että ehkä jokainen tulisi tehdä sellainen henkilökohtainen, rationaalinen, looginen päätös, että haluanko oppia suomen kieltä ja mitä mahdollisuuksia se tuo mukanansa, tai en halua oppia ja tietää, että mitä mahdollisuuksia se sitten vie mukanansa. It is every individual's responsibility to find that information. The public authority's responsibility is to make all information available. Now, going back to the previous point of language, if this information is available and 98 or 99% of it is in Finnish and you don't understand Finnish, it becomes useless. So, for you to influence, you have to know the system, know the language, and remember this principle of accessibility, whereby if the information is not available, you can ask for the information. What I think the African communities could do better is to get more organized, not only to focus on things pertaining to the African community itself, but also on focusing on things that African communities can do to change this society into becoming a society that is, in their opinion, more suitable for them as well, because that's also available. Afro-Finns, you're not alone.